No siinä se tulee se leveys nyt sitten. Niin, se on silmissä sit se, että se tulee sama levy näin. Niin. Ja jos tulee joku se päreneuvos, niin sitten osaa sijoittaa tuossa pohjassa. Niin joo. Kui ohkaiseksi sen siitä sitten oikein... Mitä se on? Milleis mahtaa olla? Ei ole kuin milli. Ei sitäkään. No siinä on tämä. Jos ei nyt milleis pietytty, eikä kahta milli, niin missä on? No ei joo. Se on niinpä. Tuo reuna on millituokka. Joo. Mutta ei tommosista kun reikana tästä tehdä tuollaisista millisistä, ei ne mistään kestäisi. Jaa. Näytöksessä käy sitten. Mitä? Että tämmöisen näytöksessä kelpaa. Niin, tässä tapauksessa menee. Ja sitten kun uukas on huono, vähän saa puuta, niin sitten perusteet. Niin, tietenkin. Täytyy ouvi tehdä. Joo. Minkälaisesta paikasta se puu on? Se on vanhalta pakettipellolta vai? Pakettipellolta. Se on joutuisa kasvu. No, missä on vähintään parisata vuotta kasvanut mäntyn. Siis, ja mänty kankalta. Niin, kyllä se. Kyllä se kasvaa hiekassa ja suolaidoissa ja kallioilla. Että se täytyy tarkkaan. Mutta tämä on nyt semmoiset mettässä, sanotaan kuusi mettässä. Mä ajattelin, että se on tästä puuta. Että se on puusta varmaan enemmän kuin mäntyjä. Niin joo, mä olen nyt rupeaa sopimaan ajatukseen. Onko teillä tämmöinen työjako aina? Ei ole. Me ollaan vaan veljeksiä. Niin. Ja isältä on opittu ammattia. Niin. Minä olen ihan harrastunut. Teettekö te ihan jatkuvasti tätä hommaa sitten? Sä auttaa sieltä saa. En minä tee. Niin. Minä olen koskaan. Sä tuostu. Jaa. Hän on vähän niin kuin ammattisesti tehnyt. Joo. Minä olen eläkeläisiä nykyisin. Joo. Onko siinä niin kuin vähän sama kokkosi haetava? Oi kore! Kore! Se täytyy tuoret olla silloin. Ihan tämäkin mä olen aamupuolella tehnyt ja nyt osa on kuivannut paljon ja päivänä. No se ei mennä poikki tuossa vaiheessa sen takia. Ei se ihan poikki, mutta kyllä se vähän murtu. Joo. Murtu, mutta tietysti jos on huono puutti, se menee poikki. Niin. On se nyt sitten pohjaosa siinä. Siinä on pohja. Osa on silkkorin päremmin. Jaha, se on silkkori. Ei se ole. 75 toja. Siitä saa silkkorin tulla. Mitä jatketaan? Pohja voi jatkata siitä. Siitä tulee heikko kori, jos pohja on. Joo,
Tuoli ja puukopakka muttomalla tai toista tunnissa. Koton sen nyt saa puukkoa tuohon pysymään. Tänään se putto tonne. Kävi sikävästä päällistä. Joo. Talvissi puit sahauti yli 20 kappaleja. Se oli tyveikko. Ei tullut päälle. En mä saanut päälle. Joo. Vai sä oli ite ne kaatanut? Juu, ite oli valikoitu. Niin. Ettei sitä ihan kuoren päältä. Kuoren päältä. En mä oo ainakaan valikoitu. Ihan 100% varmasti. Eikö joku, kumpa se nyt on? Suoreunas vai kallioreunas? Kummas? Molemmassa. Joo. Onko sitten mitään erikoistilauksia tullut, että joku olisi jonkun merkillisen halunnut? Olen mäkin tehnyt sitten tommosia koirankoreja, kun ajokoiri. On ollut noin paljon pituut ja vähän leveä. Joo, joo. Kaksi peret korkkiä. Jotta sen siihen. Kuinka kirjoitus tukkipussit tehdään ensin, kun tulee noin? Mitä? Et kirjoitus tukkipussit, niin halastanko siis, kun tukis tuo vai? Tuommoissa, mitä hänen tuolla vieressä? Ei, mutta ensin, kun iso tukki on, niin kuin sitten lähdetään alkaa. Keskellä, vaan ensiksi toi olisi noin, niin tosta noin. Sitten kun ne liioin päreitä kesken. Eikö sinulla penaa ollut sieltä semmoista? No näyttää. Joo. Alkoista ennen halki keskellä ja sitten pienennetään. Onko sen näköisesti? Tuossa on se sydänpuu paikalla. Niin. Onko näillä koreilla nykyisin hyvä menekki? Kyllä multa on mennyt kaikki. Ainoa viikko se tilaukseen etukäteen. Joo. Laskit mitään. Mitä muuta antaa?